Ciao, meikäläinen etsi täydet laudanvideon pariin. Pelaillaan tosiaan Mindplexissa Hunger Games. Jos tykkäät tämän päivän videosta, jättikää tällä videolla tykkäys. Ja joo, toivottavasti tykkäätte. Sori viime videosta, se oli todella väsyneenä tehty. Mä olin koko päivän siis Ikeassa ja sitten tuli himaa, niin mä olin niin väsynyt, että mä en pystynyt enää tehdä kunnon videotakaan. Koska kello oli jotain 7 ja sitten mä olin ollut niinku jossain aamu 10 hereillä, joten mä olin ihan pirun väsynyt. Ennen tää oli mun normipäivä, nyt kun alkoi loma, niin oh god, ei pysty. Piti herätä 10, että mä pääsen Ikeaan. Rankka elämä. Ja sit kuului ihan hirveästi taustaa niin. Mut joo. Ja tässä ei nyt vaikuttanut mun kanavaan kieltäisesti millään tavalla. Kuitenkin nyt kun yritän kuitenkin tää videota, niin... onhan se aika hermo ja raastavaa välillä, mutta... kannattaa omasta mielestä edes yrittää. Jos ei pysty, niin sitten ei pysty. Sitten joku ilmoitusvideo äkkiä vaan. Että ei pysty, ei jaksa, ei pysty. Myös silleen, kun ei onnistu kuvaan millään. Ilman pirua ärsyttävää. Joo. Nämä on mun päivän ensimmäiset kuvausyritykset. Katsotaan, meneekö hyvin vai todella hyvin. Toivottavasti ei millään tuolla huonosti. Joo, tossa on itseasiassa veljesti. Siitä tulleen noin ja noin. Ja sitten viimeiset armorin palaset. Me ollaan nyt full armorit lähes kullissa ja tälleen, niin tota, joo. Olisiko tässä ei ole chestiä. Olisiko tässä ei. Täällä on. Syödään ihan kohta. Oh god. Oh god. Change your petti. Nyt ei ole läheskään kullissa. Tälleen, joo. Boom, ehkä näin. Mulla on mieluummin käyttää sitä. Okei, sieltä, noin. Mä en tiedä, oliko mulla arrovi, niin mä vaan tein noin. Anyway. Joo. Noin. Mitäs pitäis miettiä? Toivottavasti teidän päivä on mennyt todella mahtavasti. Jos on, niin kirjoittakaa kommentteja, mikä siitä on tehnyt niin mahtavan. Minä haluan tietää ja se olisi tullut kiinnostava. Siellä Finlandiassa chatataan aika kovaa tahtia. Toivottavasti siellä ei kerrota mitään sekrettejä. Jos kerrotaan, niin se on voi. Ja voit tietää, että milloin jos joku on kuvaamassa. Ja sitten kertoo siellä salaisuuksia. Tuskin noin nyt mitä salaisuuksia on. Anyway. Joo, mennään midiin. Siellä saattais olla vähän enemmän porukkaa, koska meillä on nyt sen verran hyvät armorit, että me pärjättäisikin. Täs kuoli, jos joku äsken. Sä niin kuolet. Helppo. Ja mä sain siitä assistin, koska mä rodasin sitä. Tosi hyvät tavarat tuli. Kiitos. Arvostan. Hetkinen. Niin kun mä olisin kuullut, että jos niinku jossain olisi... Meidän blokkiin jumii. Oh god. Vitsi, mä katsoin, että sieltä tuli B-hopper. Oh my god. Onneksi ei tullut. Anyway. Mun taustalta kuuluu taas taustaääniä. Jos joku olisi lyönyt mut, niin mä olisin vaan ollut silleen nope. Tän se barbaanille laavaa mut. Joo, katsotaan missä on lähin pelaaja. Isoon taloon Antti. Toi kuulostaa toi nimi jokseenkin pelottavalta. Ja me otetaan selvää, onko hän pelottava. No ei ole pelottava, hän on pelokas. Käytännössä alokas. Osaan servaa. Noniin, ei se tuu. Otetaan tää supply rohpi. Kukaan ei oo tässä. Heittään toi. Oho, mä oisin voinut käydä enchantassa. No ihan sama. Mietitään Pertillä. Sä et lähde yhtään mihinkään. Lol.
Me nyt ei annettu sen escapea. Oh god. Tää muuten osaa pelata. Tää ei oo kiva. Payback. Tulipahan kliina. Se on voi voi. Oliks tässä jotain vielä? Ei. Se oli vähän vähemmän innoissaan siitä, että mä vedin sen barbaaneanin laavaa, mutta se tuli kliinaa, joten toi oli ihan sallittu. Ja missä tilanteessa toi ei oo sallittu? Nope. Ei saa, ei saa, ei saa. Toiselle jätkällä tehtiin jo noin. Good fight. Lol. Tää on aika ilkeetä, mutta... Oho. No, rip. What a low move. Thank you. You too. Ei tohon voi edes sanoa sille YouTube, mutta koitin vähän ärsyttää. Kuvaan. Yes. Joo. Toi oli vähän... Toi oli multa tosi low move, että mä oon sille kuvaan, please. Sille let me win, mut ihan sama. Oh my god. Saaks tappaa? Oh my god, tää jätkä. Tää on muuta oikeesti äijä. Tehän niin, että me tehdään tälleen kivasti. Joo, okei, okay, okei. Okay. Jolot! Töks. Kato, me voidaan tehdä näin. No okei, okay, se oli... Tää oli tosi hyvä peli. Toi X... Evin PvPX oli todella kiltti, kun se antoi mun voittaa. Mä tiedän, että se on mua parempi ja se voisi rektata mut. Ja tälleen, mutta toi oli tosi kiltti, kun se antoi mun voittaa. Kiitokset suuret hänelle. Ei mulla muuta tälle videolle ollutkaan. Se olisi seuraava video asti. Ciao.